Ärade talman! Det är viktigt att vi i den här salen inte heller målar upp barn som har svårigheter att lära sig några av de nationella språken som ett problem. Skolsegregation är ett problem. Vi ska stödja barnen i sin språkinlärning. On tärkeää, että taistelemme toki segregaatiota vastaan, mutta ei pidä tässä syyllistää heitä lapsia, joilla on vaikeuksia oppia maan kieliä. RKP on usein nostanut esille ensikertalaiskiintiöiden ongelmat. Nyt edustaja Honkonen, ministeri Honkonen ei ole täällä, mutta tähän liittyy toki oleellisesti myöskin lukiojärjestelmä ja se, että oppilaat käytännössä jo 15-vuotiaana joutuvat tekemään pitkälle johtavia päätöksiä oman opintopolkunsa suhteen. Päätöksiä, jotka määrittävät, mitä kirjoittavat ylioppilaskokeissa ja mihin he voivat sitten pyrkiä jälkeenpäin. Näettekö te, ministeri Andersson, tämän haasteena ongelmana nuorille, jotka lisää käytännössä paineita ehkä liian varhaisessa iässä? Sen lisäksi, että nämä painotukset nyt tiettävästi ovat johtaneet siihen, että kieliä opiskellaan yhä vähemmin ja luonnontieteitä painotetaan sillä tavalla, joka ei kaikille lapsille ole eduksi. Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, edustaja viittaa tässä tähän korkeakoulujen opiskelijavalintauudistukseen, joka on tehty jo tähän pisteytystyökaluun, jolla pisteytetään eri ylioppilastodistuksen arvosanoja ja aineita. Olemme kollega Honkosen kanssa tässä paljon keskustelleet ja meillä on huolta siitä, miten tämä järjestelmä on vaikuttanut tähän lukiokoulutuksen yleissivistävään rooliin ja nuorten kokemiin paineisiin. Itse pisteytystyökalu on korkeakoulujen päätettävissä oleva asia, mutta meillä on totta kai dialogia myöskin korkeakoulujen suuntaan ja siellä on parhaillaan käynnissä työ, jossa arvioidaan, miten tämä pisteytystyökalu pitäisi uudistaa. Ehkä sellaisia keskeisiä viestejä, mikä minulla on ollut, on se, että on tärkeää, että pääsykoe säilyy väylänä yliopistoon ja korkeakouluun, koska se on myöskin viesti nuorille, että on muita tapoja ja väyliä opiskelemaan, vaikka epäonnistuisikin ylioppilaskirjoituksissa. Ja toivon myöskin, että katsotaan tätä pisteytystyökalua siitä näkökulmasta, että kyllä nämä pisteytykset tällä hetkellä hyvin voimakkaasti ohjaa opiskelijoiden ainevalintoja. Aihealueen esille nostanut edustaja Vikman.